Oho, tuossa Riihen olympialaisiin pyytivät minutin. Pitää teillä ottaa kotona nuo karsintaheitot nyt. Joo, sehän karsinta raja ylitty. 120 metriä. Joo. Se on torstaa iltoja. Tosiaan. Ensi viikolla on viimeinen viikko sitten koulutus. Ensi viikolla taitaa olla teoriata. Teoria painotteesta nyt se viimeinen viikko. Sittenhän se loppuu sitä seuraava viikolla. Ja kyllä se nyt sen verran on. Jalakoja on tullut oven väliin suotu, että kyllä se niinku kesällä on palakkatöitä tiiossa sitten, että sen verran sitä on nyt kuitenkin irti suotu, että pihässä on ihan palakkatöi. Että ei se vaikka niinku muistelilla on nyt niitä alakuaikaa, kun minä lähdin tuohon koulutukseen, niin siellähän inis joku runkkari, että tule koulutuksen jälkeen töitä suomaan, mutta tuosta tuli tungittua kyrpä niin sanotusti jonkun kitalakke, että toisin taas käyvät tuossa kerran. Mutta ei se mitään. Kyllä sitä aina kannattaa yrittää, kyllä se puoli vuotta aina voi yrittää tuommoisiakin silläkin 9 eurolla, niin puolen vuoden pätkiä aina voi silloin tällä yrittää ja kyllä se joskus saattaa johtokin johon, niin että jonkunnäköisiä hommia saa sitten lisää hommia sieltä, niin se on aina eteenpäin, saatana. Tänne ei ole pelejä minkään näköisiä, että laavantana on seuraava Suomen peli. Kyllä se Unkaria vastaan melko sitä rämpimistä oli, mutta niin se monesti tahtoo niitä pikkumaita vastaan ollakin, että en tiedä mikä siinä on, että mutta sitten ensi tiistaina, kun se on Kanadata vastaan, niin sitten se vasta nähdään se todellinen, mikä se on se todellinen tilanne. Mitenkä siinä käypi? Mutta en minä niinkään suomen, että Ruotsilla se saa olla enemmän huolissa, että niillä ei ole ihan mennyt sillan putkeen, että Ruotsi. Toivottavasti tuli Ruotsi vaikka ensimmäiselle pudotuspelikierrokselle, niin siitä se tulisi mielenkiintoinen spektaakkeli. Ruotsi on aina mukava. Ei vittu, se on sitten se kevää. Ei vittu, se on niin hirveä se vitutus sitten, jos häviää. Sehän on seuraavana päivänä siitä pelistä. Ensimmäinen pudotuspeli, kun 19. päivä. 20. päivä minä menen naimissiin, niin vittu, jos vituttaa sitä, kun ei vittu. No. Mutta sitten kun voittaisin, sinne olisi kaikki iloisia asioita. Häät ja Suomi olisi mitalipeleissä ja näin poispäin. Kylläpä siinä passais kuule olla. Minun hiethän on sitten, siellähän on nollatoleranssi, siellähän ei ole alkoholia ole, se on nollatoleranssi. Ei ole mitään semmosia tarjoilua, että voi lepäkakkua on ja täältä kakkeja sun tämmösiä. Montako voi leipäkakkuja? Taisi olla, oliko niitä 5 vai 6 voi leipäkakkuja. Onko sinne ihmisiäkin kututtu 50 vielä. En tiedä tarkkaan, mutta ainakin 50. Ja näin pääs pois päin. Mutta ei siinä mitään. Tässä sitä porskutellen pitää kahto. Olen minä tuossa heitellyt. Kalastuspidolta tehnyt nyt heitellyt tuossa. Upotellu uusilta tuonne kuin vittua, kun kullia vittu, mutta ei oo tästä ainakaan tästä ollut tästä mitään tullut. Pitää kyllä hommata enemmän vieheitä, että ei sen puoli. Ja kamera. Ehdottomasti mullahan on se yksi aktiokamera, mitä minä käytin tuossa siinä yhdessä kopterissa, mutta ei sillä se on niin paska vittu. Siinä on se iänä niin huono, että kyllä se on GoPro. GoProssa joita on se iän vaikka nuossakin uusimmissa niin ihan riittää, mutta lisää mikin kuin hommo vielä, niin se on hyvä, mutta
Eipä se nyt kalastuspysä sinällään tarvi. Ja niin, no ei minä tiedä, vittu minä jaksa selittää, saatana. Oli miten oli. Tai jonkun vitu aktion GoPro tai jonkun vitu aktion kamera, minä sen paremman homman, kun se on melkein pakko, kun se kalastus, että saat johonne kiinni sitten. Ei tämmöisellä, tällä hankalaa tällä pokkarilla niitä kuvata, niitä kalastushommia. Sitten jos venni, se kamera pitäisi olla jossain ja ei sitä tule, voi vittu vaikka tämmöisellä vitulla. Niin, katso sitten, minkälaisen hankkia, jos hankkii ja näin poispäin. Ja. Että kyllä kalastusvideo jotakin tulee tuossa, että ei sen puoleen. Mutta eikö tässä pitää tässä lähteä. Iltasaana tuossa lämmittelemme ja tuota niin, sillä lailla. Koirat kyllä on ne tuolla, tuollahan ne on pitkin päivää, tuolla on hyvä olla koirilla. Tuolla ne viihtyy kuule, iltaa asti ovat aina pihalla. Siellä on Brunokki, katsokkee nyt. Siellä on touhut, kato. Siellä on touhut menees. Kuoppia kaivelle. Tuohon piti laittaa tuohon tuommoinen laata, saatana, kun myllevät tuohon nurmikkapesen kasvan, kun vittu hirveitä kuoppia kaivaa. Mutta tuolla ne saa touhut. Tuossahan mulla on sitten kiikarit, mennä tässä näille pongalle lintuja. Nekin sitten, ottakepä vähän sen. Ottakepä pikku hetki. Tiedä vaikka me tuota nähtäisiin, jos me tuota katsottais tuonne, niin jos me nähtäis vaikka tulee jossain, niin karvanen vittu. Katokkipa. Näettekö te ihmiset sinne? Näettekö te? Näettekö te vittu? Kyllä te nyt jotta varmaan näette, mutta ihan sama. Minä rupean nyt valmistamaan tämän tuossa saana hommia ja näin poispäin. Katsotaan sitten tarkemmin joskus uudestaan. Hei hei!